Tämä video käsittelee, mitkä eri asiat leikki-ikäisen elämässä vaikuttavat hänen sosiaaliseen kehitykseensä ja kaveritaitoihinsa, sekä miten voit vanhempana edistää näiden kehitystä. Tärkeät käsitteet. Sosiaalinen kehitys tarkoittaa kykyä ottaa muut huomioon ja kehittyy arkitoimintojen ja leikin pohjalta. Kaveritaidoilla tarkoitetaan vuorovaikutustaitoja, eli kykyä toimia muiden kanssa, huomioida muita, ilmaista itseään sekä empatiaa, eli kykyä asettua toisen asemaan. Lisäksi leikkeihin liittyminen ja toisiin tutustuminen sekä omien tunteiden tunnistaminen. Leikki-ikäisellä tarkoitetaan 3–6-vuotiasta lasta. Lapsen tarpeilla tarkoitetaan vanhemman rakkautta, huolenpitoa ja kiinnostuksen osoitusta. Lapsen tarpeet ovat samat asuinpaikasta ja kulttuurista riippumatta. Lapsen tarpeiden täyttyminen tukee sosiaalista kehitystä. Sosiaaliseen kehitykseen vaikuttavat asiat. Positiivinen palaute nostattaa lapsen itsetuntoa ja kannustaa lasta eteenpäin. Palautteella on iso merkitys ja se vaikuttaa lapsen sosiaaliseen kehitykseen. Etenkin positiivisella palautteella on positiivinen vaikutus. Esimerkiksi vuorovaikutustilanteen jälkeinen palaute. Lapsi tarvitsee vähintään yhden turvallisen aikuisen elämäänsä. Hyvä olisi, jos on useampikin. Turvallinen aikuinen asettaa rajat ja ottaa vastuuta. Sosiaalisen kehityksen edistyminen vaatii vanhemman avustusta ja esimerkin antoa. Vanhempien antama esimerkki heijastuu myöhemmin lapsen sosiaalisten taitojen ja kaverisuhteiden luomiseen. On normaalia, että leikki-ikäinen haastaa vanhempaa. Voi aiheutua helposti riitatilanteita, jolloin vanhemman on hyvä pysyä rauhallisena. Vanhemman asettamat rajat ja rutiinit korostuvat. Ympäristön vaikutus, varhaiskasvatus. Lapsen ympäristöllä tarkoitamme muun muassa leikki-ikäisen perheen jäseniä, kuten sisaruksia ja muita lapsen elämään kuuluvia läheisiä ihmisiä sekä päivähoitoa. Sisarukset ja muiden samanikäisten lasten seura auttavat leikki-ikäistä kehittämään jakamisen, anteeksi antamisen ja toisten huomion ottamisen harjoittelua. Varhaiskasvatuksella tarkoitetaan lapsen suunnitelmallista ja tavoitteellista kasvatuksen, opetuksen ja hoidon muodostamaa kokonaisuutta, jota saadaan Suomessa esimerkiksi päiväkodeista, perhepäivähoidosta ja kerhotoiminnasta. Varhaiskasvatuksen tarkoituksena on tukea ja auttaa leikki-ikäisen sosiaalisuudessa ja kaveritaitojen kehittymisessä. Näitä ovat esimerkiksi toisten ihmisten kunnioittaminen, ristiriitojen tunnistaminen ja ratkaiseminen. Suomalaisessa varhaiskasvatuksessa otetaan huomioon lapsen kielelliset, kulttuuriset ja eettiset tarpeet.
Suomessa lain mukaan peruskouluun valmistava esiopetus on pakollinen, kestää vuoden ajan ja jokaisella lapsella on oikeus osallistua siihen. Esiopetusta edeltävä varhaiskasvatus on vapaaehtoista. Esiopetus on osa varhaiskasvatusta ja se aloitetaan yleensä 6 vuoden ikäisenä. Esiopetus tarjoaa lapsille sosiaalisten taitojen vahvistamista ja tilaisuuksia monipuolisiin vuorovaikutuksiin. Kaveritaidot merkitsevät lapselle iloa, leikkiä ja yhteistä tekemistä. Kaveritaidot edistävät kaverisuhteita. Kaveritaitojen avulla lapsi pystyy nauttia muiden lasten seurasta. Miten voit vanhempana edistää kaveritaitoja ja sosiaalista kehitystä? Ole kiinnostunut lapsesi kuulumisista, muun muassa kyselemällä lapsen päivästä positiivisuuden kautta. Silloin lapsen on helpompi kertoa asioista oma-aloitteisesti. Puutu ristiriitoihin. Lapsen voi olla hankala itse tuoda esiin huolia ja ristiriitoja, vaikka kaveriasioihin liittyen. Helpota lasta lähteä leikkimään ja tutustumaan muiden ikätovereiden kanssa, esimerkiksi kannustamalla. Tarjoa lapselle muiden lasten seuraa. Näitä on edellä mainitussa varhaiskasvatuksessa, eli esimerkiksi päiväkodeissa, kerhoissa ja päivätoiminnassa. Pidä positiivinen asenne lapseen liittyvissä asioissa. Se lisää lapsen innostusta tekemiseen. Ymmärrä lapsen sisäistä kokemusmaailmaa. Vanhempana voit pohtia, miten lapsi tuntee, ajattelee ja kokee asiat. Käy läpi vahvuuksia ja parannettavia asioita yhdessä lapsen kanssa. Ole valmis oppimaan uusia normeja ja toimintatapoja tukeaksesi lapsen sosiaalistumista. Muista myös huolehtia itsestäsi, sillä oma hyvinvointisi heijastuu myös lapseesi.